Niin mä ajattelin puhua tänään kuitenkin tämmöisestä aiheesta kuin Jumalan pyhyys. Jumalan pyhyys. Ja mä käyn tässä opetuksessa lyhyesti läpi tämmöiset kolme kohtaa. Ensimmäinen kohta näistä on, että mitä Jumalan pyhyys tarkoittaa. Sitten, miten me sovelletaan tätä meidän elämään. Että koetaan tehdä tästä oikein sellainen käytännönläheinen tästä opetuksesta. Ja sitten mä kerron vielä lopussa henkilökohtaisen kokemuksen Jumalan pyhyyden kohtaamisesta. Saanko kysyä, kuinka moni on kuullut opetuksen Jumalan pyhyydestä? 1, 2, 3, 4. 4. Elikkä noin hyvin pieni osa tästä seurakunnasta. Tämä sana pyhyys. Pyhyys niin esiintyy Raamatussa yli 900 kertaa. Ja esimerkiksi sana rakkaus esiintyy Raamatussa noin 600 kertaa. Ja yleisesti voidaan ajatella, että jos me Raamatussa löydetään joku kohta, jossa kerrotaan jotain asiaa, jos se on yhden kerran sanottu siellä, niin se kannattaa panna merkille, mutta ei kannata tehdä siitä oppia. Jos se on kaksi kertaa se joku asia, sanotaan Raamatussa, niin kannattaa kaksi kertaa panna merkille, mutta ei vieläkään tehdä oppia. Jos on kolme kertaa tai enemmän, niin se tarkoittaa, että Jumala alleviivaa sen tärkeyttä. Ja sana pyhyys tai pyhä on Raamatussa yli 900 kertaa. Eli tämä on ihan hirmu tärkeä asia. Ja evankeliumin ymmärtämisen kannalta Jumalan pyhyyden ymmärtäminen on ihan hirmu tärkeää, koska kun me ymmärretään, mitä tarkoittaa, että Jumala on pyhä, me opitaan rakastamaan Jumalaa enemmän. Ja tässä on ilmestyskirjasta tämmöinen kohta, ilmestyskirja luku 4 ja 8. Tämä on taivaallista Jumalan palveluksesta, jossa on 4 tämmöistä seraffiolentoa, jonkinlaista enkeliolentoa siellä valtaistuimen ympärillä, ja he sanovat, siis taukoamatta yötä päivää, ne sanoivat, pyhä, pyhä, pyhä on Herra Jumala, kaikki valtias, joka oli, joka on ja joka on tuleva. Tämmöinen palvonta on niin kuin luonnollinen reaktio jokaiselle luodulle, kun luotu kohtaa Jumalan. Jumala ei sano, että nyt palvokaa minua, vaan se on täysin luonnollinen reaktio. Vähän samanlainen kuin jos me nähdään joku kaunis, vaikka auringon lasku tai jotain kaunista luonnossa, niin me tämän vaavu onpa mahtavaa. Tai nähdään joku ihmisen tekemään joku hieno vaikka taitoluisteluesitys tai jotain tämmöistä, niin me sanotaan, että onpa tosi hieno sitten, että se on niin sellainen luonnollinen reaktio, että me ihaillaan tämmöistä. Mutta kun me Jumala kohdataan, niin se on luonnollinen reaktio, että me palvotaan häntä. Tietysti ihan toisella tasolla kuin mitä tämmöinen luonto tai tämmöinen ihmisesimerkki edustaa. Ja se on jännä, että tässä palvonnassa niin nämä olennot, 4 olentoa sanoo pyhä, pyhä, pyhä. He eivät sano esimerkiksi, että rakkaus, rakkaus, rakkaus. Tai oikeudenmukaisuus, oikeudenmukaisuus, oikeudenmukaisuus. Vaikka Jumala on rakkaus, Jumala on oikeudenmukaisuus, mutta he sanoo pyhä, pyhä, pyhä. Eli me lähdetään nyt tutkimaan sitä, että mitä tarkoittaa, että Jumala on pyhä. Mitä se tarkoittaa, että Jumala on pyhä. Ja tästä, että mitä tämä tarkoittaa, että Jumala on pyhä, niin tästä ei ole olemassa semmoista niin kuin yksimielisyyttä Raamatun tutkijoiden tai Raamatun opettajien parissa, vaan on vähän niin kuin erilaisia näkemyksiä tästä. Mutta mä ajattelin, että voitaisiin katsoa joitakin kohtia Raamatusta ja pohtia sitten, mitä tarkoittaa, että Jumala on pyhä. Että me saataisiin oikein ymmärrys sitten, mitä tämä tarkoittaa. Ja voitaisiin lähteä liikkeelle tämmöisestä kohdasta. 3 Mooses 20:3. Täällä Jumala sanoo, minä käännyn sitä miestä vastaan ja hävitän hänet kansansa keskuudesta, koska hän on uhrannut lapsiaan Molokille. Ja sitten saastuttanut minun pyhäkköni ja häpäissyt minun pyhän nimeni. Minun pyhän nimeni. Eikö nyt Jumala sanoo tässä, että hänen nimensä on pyhä. Jumalan nimi on pyhä. Mitä me voitaisiin tästä päätellä niin kuin Jumalasta? Onko kellään mitään ajatusta?
kun hänen nimensä on pyhä. Tämä voi olla vähän vaikea kysymys tällä tavalla, jos jollekin tulee jotain mieleen, mutta jos ei tule mieleen, niin ei tarvitse stressata siitä. Mutta nimi kuvaa Raamatussa, kun puhutaan niin kuin Jumalan nimestä, niin se kuvaa sitä, että mikä on Jumalan perimmäinen olemus. Se kuvastaa niin kuin perimmäistä olemusta. Ja kun puhutaan, että Jumalan nimi on pyhä, niin se tarkoittaa, että se Jumalan pyhyys on Jumalan ihan semmoinen keskiössä oleva ominaisuus, johon kaikki muut tämmöiset Jumalan ominaisuudet liittyy. Eli vaikka rakkaus, oikeudenmukaisuus, uskollisuus. Mulla on tämmöinen kuvakin tässä, että se on otettu jotain tämmöisiä Jumalan ominaisuuksia tai attribuutteja. Täällä on keskellä pyhä, pyhä, pyhä. Sitten on muuttumattomuus, viisaus, kärsivällisyys, uskollisuus, oikeudenmukaisuus, ankaruus, rakkaus. Eli vaikka ajatellaan vaikka rakkautta, niin Jumalan rakkaus on pyhää rakkautta. Ja tämä ei tietenkään, siis tämä on tärkeä käsittää kanssa oikein. Tämä ei tarkoita, että nämä Jumala olisi jotenkin niin kuin palasteltavissa tällä tavalla, vaan nämä kaikki on aina yhtä aikaa voimassa. Nämä kaikki ominaisuudet on yhtä aikaa voimassa, mutta Jumalan pyhyys on semmoinen, niin kuin siellä ihan Jumalan keskiössä, johon kaikki muu, niin kuin tämä Jumalan olemus liittyy. No katsotaan toinen kohta Jumalan pyhyydestä, mitä opitaan Jumalan pyhyydestä, mitä se tarkoittaa. Tämä on toisesta Mooseksen kirjasta, luku 33 ja 18-20. Mooses sanoi, minä pyydän, näytä minulle kunniasi. Herra vastasi, minä annan kaiken ihanuuteni kulkea eritsesi ja lausun Herran nimeä sinun edessäsi. Minä olen suosiollinen, kenelle olen suosiollinen ja armahdan, ketä armahdan. Hän sanoi vielä, sinä et voi nähdä minun kasvojani, sillä yksikään ihminen, joka näkee minut, ei jää eloon. Yksikään ihminen, joka näkee minut, ei jää eloon. Mitä sanoisitte, miten me tästä opitaan Jumalan pyhyydestä? Aika voimakasta, joo. Aika voimakasta. Tämä oli hyvin sanottu. Jumalan pyhyys on aika voimakasta, koska ihminen ei kestä sitä Jumalan pyhyyttä. Sanotaan, että yksikään ihminen, joka näkee minut, ei jää eloon. Eli voi sanoa, että Jumalan pyhyys on ihmiselle erittäin vaarallista. Se on erittäin, erittäin vaarallista. Ja tämä on jotain semmoista, mitä kristityt on hukannut tässä ajassa. Käsityksen Jumalan pyhyydestä. Mutta me palautetaan tämä ymmärrys siitä, opettamalla siitä, eikö niin, ja puhumalla siitä. Ja tässä on toinen esimerkki siitä, kuinka Jumalan pyhyys on ihmiselle erittäin vaarallista. Niitä on suuresta sovituspäivästä, 3. Mooses 16. Herra sanoi, sano veljellesi Aaronille, ettei hänen pidä mennä pyhimpään esiripun sisäpuolelle arkun päällä olevan armoistuimen eteen milloin tahansa. Muuten hän voi kuolla, sillä minä ilmestyn pilvessä armoistuimen yläpuolelle. Kun Aaronin on määrä mennä pyhimpään, hänen tulee ottaa mullikka syntiuhriksi ja pässi polttouhriksi. Eli tässä tulee taas, että Aaron ei saa mennä sinne milloin tahansa, vaan koska hän voi kuolla. Raamattu opettaa, että ylimmäinen pappi sai mennä tänne kaikkein pyhimpään, kun oli se ilmestysmaja siellä Israelin erämaavaelluksen aikana, jossa se perimmäinen paikka oli kaikkein pyhin nimeltään. Ja se oli paikka, missä Jumala ilmestyi. Niin ylimmäinen pappi sai mennä sinne kerran vuodessa mukana uhrieläimen verta. Ja juutalainen perimätieto kertoo, että tämän ylimmäisen papin jalkaan sidottiin naru, että jos hän olisi sattunut kuoleen siellä, että hänet saatiin pois vedettyä. Tämä kuvastaa sitä Jumalan pyhyyttä, Jumalan pyhyyden vaarallisuutta. No sitten taas tämmöinen esimerkki 3. Mooseksen kirjasta. Aaronin pojat, Aaron oli siis ylimmäinen pappi, hän oli kaksi poikaa ja
jotka veivät vierasta tulta Herran eteen, semmoista, mitä Jumala ei ollut antanut määräystä. Ja saman tien he kuolee nämä pojat. Ja Mooses selittää tätä Aaronille, miksi hänen poikansa kuoli. Tämä on sitä, mistä Herra on sanonut. Minä osoitan pyhyyteni niissä, jotka ovat minua lähellä, ja näytän kunniani koko kansan edessä. Mikä taas liittyy kategoriaan Jumalan pyhyys, on ihmiselle erittäin vaarallista. Erityisesti jos ihminen pyrkii olemaan lähellä niin kuin minä osoitan pyhyyteni niissä, jotka ovat minua lähellä, eli sen Jumalan läheisyydessä oleminen. Sitten katsotaan vielä tämmöinen kohta. Viides Mooseksen kirja, 5. luku. Mooses muistuttaa tässä, kuinka Israel sai 10 käskyä. Ja hän tässä lukee tällä tavalla, jakeet 24-25. Ja sanoitte siis israelaiset, katso Herra, meidän Jumalamme on näyttänyt meille kirkkautensa ja suuruutensa, ja me olemme kuulleet hänen äänensä tulen keskeltä. Tänä päivänä me olemme nähneet, että Jumala puhuu ihmisen kanssa, ja kuitenkin ihminen jää henkiin. Miksi meidän nyt pitäisi kuolla? Tämä suuri tulihan kuluttaa meidät. Jos me vielä joudumme kuulemaan Herran, meidän Jumalamme ääntä, me kuolemme. Eli tässä puhutaan, suuri tuli kuluttaa meidät. Tämä on niin kuin kuvaus sitä Jumalan pyhyydestä. Israelilaiset oli syntisiä ja heidän oli hirveän vaikea. He pelkäsivät sitä Jumalan edessä, kun he tajusivat oman syntisyytensä ja sen suuren eron, mitä heillä on Jumalaan nähden. Ja jo pelkästään tämä ääne, Jumalan äänen kuuleminen sai heidät tämmöiseen tilaan. Mulla on sellainen ystävä, itse asiassa Aaltosen Turkka, joka kertoi siitä, että kuinka hän ei ollut uskossa vielä. Ja hän kuuli, kuinka Jumala puhui hänelle äänen, siis kuului korvin kuultavalla äänellä. Ja hän pelkäsi, hän oli kauhuissaan, että Jumala puhui hänelle. Ja sitten hän taas seuraavana iltanakin se Jumala oli puhunut hänelle ja hän oli kauhuissaan. Ja hän kutsui sitten jonkun, niin hän muutti pois siitä asunnosta, koska Jumala puhui siellä. Mutta kun hän meni toiseen asuntoon, niin Jumala puhui sielläkin hänelle. Ja hän oli kauhuissa. Ja hän sitten sanoi jollekin uskovalle, hän tiesi, että joku oli uskossa, että tunnen rukoileen, että se Jumala ei enää puhuisi hänelle. Korvin kuultavalla äänellä. Turkka on ihan siis täysjärkinen ihminen. Tämä hänen todistuksensa on muuten semmoisella videolla kuin Jumalan äänen kuuleminen, Preceptin videolla. Niin se, siellä voitte autentisesti kuunnella, kuinka hän reagoi siihen Jumalan äänen kuulemiseen. Eli tosiaan syntiset israelilaiset kokivat Jumalan pyhyyden kuluttavana tulena. No sitten katsotaan tämmöinen kohta vielä. Neljäs Mooseksen kirja, tosiaan ekaan lukua, mutta jakeet 11-12, en muista mistä luvusta se oli, joka koskee kuolleen ihmisen ruumiiseen, kenen hyvänsä, on saastainen 7 päivää. Hänen tulee puhdistaa itsensä puhdistusvedellä 3. ja 7. päivänä, niin että hän on puhdas. Ellei hän puhdistaudu 3. ja 7. päivänä, hän ei puhdistu. Eli kun ihminen oli kuollut, jos joku israelilainen meni koskeen tällä tavalla sitä, niin se sitä kuolleesta ihmisestä tavallaan virtasi jotain tähän ihmiseen, voidaan tällä tavalla kuvitella, niin että se ihminen tuli epäpyhäksi. Ja hän ei voinutkaan enää mennä Jumalan läheisyyteen. Vaan hän piti 7 päivää olla niin kuin siinä erossa siitä, puhdistaa itsensä puhdistusvedellä. 7 päivää. Käypään kosketti kuollutta ja eikö aika kumma juttu? Palataan tähän kohta vähän myöhemmin. Tämä on tärkeä kohta. Mutta jos me ajatellaan tästä, että kuolleeseen koskeminen, sairaus, synti tekevät ihmisen epäpyhäksi, niin voidaan ehkä tämmöisiä johtopäätöksiä tehdä Jumalan pyhyydestä, että
Jumalan pyhyys on olemukseltaan vastakohta kuolemalle, sairaudelle ja synnille. Jumalan pyhyys on vastakohta kuolemalle, sairaudelle ja synnille. Ja Jumalan pyhyys on elämää luova voima. Vastakohta kuolemalle, Jumalan pyhyys on elämää luova voima. Ja Jumalan pyhyys on tavattoman hyvä asia. Se on valtavan, valtavan hyvä asia. Vaikka se on pelottava asia, mutta se on valtavan hyvä asia. Koska ilman Jumalan pyhyyttä ei olisi elämää. Ja tämä on ehkä vaikea edelleen tajuta tätä Jumalan pyhyyttä, mutta mä otan esimerkkinä tämmöisen niin kuin metaforan auringosta. Tämä voi olla, kaikki tämmöiset, jos me verrataan jotain tämmöistä vaikka aurinkoa Jumalan pyhyyteen, nämä on aina huonoja esimerkkejä, mutta mä kuitenkin otan tämän. Tämä voi vähän auttaa meitä ajattelemaan tästä asiasta. Jos me ajatellaan, että jos ei aurinko paistaisi täällä, niin täällä ei olisi elämää ollenkaan. Olisi vain kylmyys ja pimeys ja kaikki olisi kuolema. Eli aurinko on tavattoman, tavattoman tärkeä ja hyvä asia. Mutta taas me ei voida tehdä retkeä aurinkoon, koska me tuhouduttaisiin. Mitä lähemmäksi me mennään aurinkoon, sitä vaarallisemmaksi se kävisi. Se on vähän sama asia niin kuin Jumalan pyhyyden kanssa. Mutta sitten Jumalan pyhyys on vielä tietenkin paljon enemmän kuin aurinko. Jos me ajatellaan aurinkoa, niin auringossa on tuommoisia tummia kohtia. Mutta Jumalan pyhyydessä, kun ajatellaan sitä Jumalan pyhyyden loistoa, sitä tulta, mitä kuvataan tulena tai tämmöisenä kirkkautena, niin valona, niin siinä ei ole tummia kohtia ollenkaan. Ja Paavali kertoo tästä, kun hän kertoo omasta kääntymisestään, hän kertoo kuinka hän oli menossa Damaskoksen tiellä pidättäen kristittyä ja siellä yhtäkkiä Jeesus ilmestyi hänelle ja hän sitten kääntyi kristityksi. Ja hän kertoo tästä tapahtumasta tällä tavalla. Silloin keskellä päivää kuningas, minä näin tiellä auringon paistetta kirkkaamman valon leimahtavan taivaasta minun ja matkatoverieni ympärillä. Auringon paistetta kirkkaamman paljon. Jos ajatellaan, kuinka kirkkaasti aurinko paistaa Lähi-idässä, niin se oli kalpeni se auringonpaisteen kirkkaus verrattuna siihen, mitä Paavali näki siinä tiellä. Ja tähän Jumalan pyhyyteen ja auringonpaisteeseen kirkkauteen, niin joku on sanonut, että kun Jeesus palaa takaisin, ja Raamatussa sanotaan, että silloin tähdet eivät anna valoa ja aurinko ja kuu pimenevät ja muuta, niin joku on selittänyt sitä sillä tavalla, että Jeesuksen kirkkaus on niin suuri, että mikään muu palonlähde ei näytä miltään enää sen rinnalla. En tiedä, pitääkö tämä paikkaansa, mutta me nähdään sitten, kun Jeesus palaa, että pitääkö se paikkaansa vai ei. No, katsotaan tämmöistä kohtaa. Johannes, Jeesuksen rakkain opetuslapsi, kirjoitti ensimmäisen Johanneksen kirjeen ja hän, joka tunsi Jeesuksen oikein tosi hyvin, ja hän kirjoittaa tällä tavalla ensimmäisen Johanneksen kirjeessä luvussa 1 ja kesä 5. Tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet ja jonka julistamme teille. Jumala on. Miten tämä jatkuu? Kuka sanoo? Sanoko joku jotain? Jumala on. Mitä Johannes kirjoitti? Mikä oli se tärkein asia, minkä hän halusi jättää? Valkeus oli lähellä tai valo. Jumala on valo. Jossain käännöksessä on valkeus. Hyvä. Eli tämä oli ensimmäinen asia, mitä Jeesuksen läheisin opetuslapsi halusi sanoa seurakunnalle. Tämä on se sanoma, mitä me kuulimme Jeesukselta. Jumala on valo. Ja tämä, Johannes tarkoittaa Jumalan valoa, niin hän tarkoittaa justiin sitä, että Jumala on pyhä Jumala. Hän on moraalisesti täydellinen, hän on absoluuttisen puhdas. Ja tämä on niin kuin aika laaja tämä, kun puhutaan Jumalan valo, niin se viittaa myös elämään. Ja se viittaa myös siihen, että tämä valo valaisee jokaisen ihmisen. Ja hän sanoo tosiaan, että Jumala on valo, hänessä ei ole mitään pimeyttä.
jos ajattelee, että taas niitä auringon mustia kohtia, missä on vähän tummempia kohtia, niin Jumalassa ei ole tämmöisiä tummempia kohtia, vaan hän on täydellinen, moraalisesti aina täydellinen. Ja taas on hyvä ymmärtää tämä vastakohta, joka on pimeys, johon liittyy synti ja moraalinen epäpuhtaus. Jumalassa ei ole mitään tämmöistä. No sitten vielä tästä valosta, Jumalan pyhyys, valo teemasta. Ensimmäisessä Timoteus-kirjeessä Paavali kirjoittaa luku 6 ja 16. Hän yksin on kuolematon. Hän asuu valossa, jota ei voi lähestyä. Häntä ei yksikään ihminen ole nähnyt eikä voi nähdä. Hänen on kunnia ja ikuinen valta. Aamen. Nämä on kuvauksia Jumalasta, Jumalan pyhyydestä. Ja miten tämä liittyy taivaaseen, tämä kaikki? Jesaja kirjoittaa taivaasta tällä tavalla, että syntiset Sionissa kauhistuvat, vavistus valtaa jumalattomat. Kuka meistä voi asua kuluttavassa tulessa? Kuka meistä voi asua iänkaikkisessa hehkussa? Dallas Willard on sanonut tästä sillä tavalla, että juuri taivaassa helvetin lieskat lyövät kaikkein korkeimmalle. Tämä on aika jännästi sanottu, mutta tämä tarkoittaa tätä, että kun taivas on täynnä Jumalaa ja Jumalan pyhyys on siellä läsnä, niin tässä on aika suuri probleema ihmisillä. Mutta sitten me tullaan kahteen tämmöiseen, me ollaan niinku vähän niinku vanhan testamentin puolelta, vähän hypätty uuden testamentin puolelle kuitenkin, että saadaan niinku semmoista rikasta kuvaa Jumalan pyhyydestä. Mutta sitten me tullaan kahteen semmoiseen jännään kuvaan, minkä Raamattu antaa. Muistatte tämän ongelman, syntinen ihminen, Jumalan pyhyysongelman. Ja ensimmäinen kuva on Jesaja 6. Näin Herran istuvan korkealla ja ylhäisellä istuimella, ja hänen viittansa liepeet täyttivät temppelin. Hänen yläpuolellaan seisoivat serafit, joilla oli kullakin 6 siipeä. Kahdella he peittivät kasvonsa, kahdella jalkansa ja kahdella he lensivät. He huusivat toinen toisilleen. Pyhä, pyhä, pyhä on Herra Sebaot. Koko maa on täynnä hänen kunniansa. Mä pikkasen pysähdyn tähän aikaan. Jos ajattelette serafit, jotka oli moraalisesti täydellisiä, he peitti kasvonsa Jumalan pyhyyden edessä. Sitten tämä jatkuu. Ovenpielet vapisivat heidän huutonsa äänestä ja huone tuli täyteen savua. Niin minä sanoin, voi minua, minä olen tuhon oma, koska minulla on saastaiset huulet ja minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet. Ja minun silmäni ovat nähneet kuninkaan, Herra Sebaotin. Silloin yksi serafeista lensi luokseni kädessään hehkuva hiili, jonka hän oli pihdeillä ottanut alttarilta. Hän kosketti sillä suutani ja sanoi, katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi. Sinun syyllisyytesi on poistettu ja syntisi sovitettu. Mutta olikin tosi erikoinen juttu. Tulee se hehkuva hiili sieltä, se koskettaa Jesajaa. Niin yhtäkkiä Jesaja pystyikin olemaan siinä Jumalan edessä. Sitten toinen kuva. Hesekiel 47 kuvaa temppeliä, josta kumpuaa kaksoisvirta. Ja sitten siellä sanotaan jakeessa 9. Kaikkialle minne tämä kaksoisvirta tulee, virkoavat eloon kaikki elolliset. Toinen semmoinen jännä kuva, että mitä tämä Jumalan pyhyys. Pyhyys, niin kuin mitenkä tämä oikein toimii. Että kaikkialle, minne tämä kaksoisvirta tulee, virkoavat kaikki eloon, kaikki elolliset. Ja nyt me päästään Uuden testamentin puolelle ja Jeesukseen. Markus 5 kertoo 2 semmoista tosi mielenkiintoista storia Jeesuksen kosketuksesta. Ensimmäinen näistä henkilöistä,
joka saa kokea Jeesuksen kosketuksen, on verenvuototautia 12 vuotta sairastanut nainen. Ja te muistatte tämän tarinan, hän mietti, että jos vain saa koskettaa Jeesuksen viitan tupsua, niin mä paranen. Ja se siellä menee ja saa koskettaa Jeesuksen viitan tupsua. Ja Jeesus sanoi, että hän tunsi, kuinka hänestä virtasi voima. Ja se nainen parani saman tien. Ja tähän liittyy sellaisia ongelmia, että tämä verenvuoto teki ihmisen epäpyhäksi. Hän ei voinut lähestyä toisia ihmisiä. Jos hän koski johonkin toiseen ihmiseen, se toinen ihminen saastui kanssa ja tuli epäpyhäksi. Mutta nyt Jeesuksen kanssa kävikin sillä tavalla, että kun hän kosketti Jeesusta, niin hän muuttukin puhtaaksi, pyhäksi, terveeksi. Ja tämä verenvuotoa tai sairastavaan naiseen liittyy tämmöinen luku 12. 12 vuotta sairastanut nainen. Se on, luku 12 tarkoittaa yleensä, se on niin kuin seurakunnan symboli. Ja ajatellaan, että tämä, tässä myös kuva, on kuva siitä, että kuinka Jeesus lopetti uhritoimitukset. Kun ajatellaan, että Jumala oli niin pyhä, niin aina kun ihmiset teki syntiä, piti aina uhrata eläin. Ja Jeesuksen aikana on arvioitu, että satoja tuhansia lampaita jouduttiin uhraan siellä jossain pääsiäisjuhlilla näiden syntien takia. Mutta tämä niin kuin tavallaan on niin kuin esikuvaa siitä, mitä Jeesus tulisi tekemään. Elikkä Jeesus tulisi lakkauttaa toistuvat uhrit. Mutta sitten on toinen mielenkiintoinen kohta. Synagogan esimiehen tytär on sairastunut ja luen tästä jakeesta 35 jakeeseen 41. Hänen vielä puhuessaan tultiin synagogan esimiehen kotoa sanomaan, tyttäresi kuoli, miksi enää vaivaat opettajaa? Jeesus kuuli tämän ja sanoi synagogan esimiehelle, älä pelkää, usko ainoastaan. Hän ei antanut kenenkään muun tulla mukaansa kuin Pietarin, Jaakobin ja tämän veljen Johanneksen. He tulivat synagogan esimiehen taloon ja Jeesus näki hälisevän joukon ihmisiä, jotka itkivät ja valittivat suureen ääneen. Mentyään sisään hän sanoi, mitä te hälisette ja itkette, ei lapsi ole kuollut, vaan nukkuu. Niin he nauroivat hänelle. Mutta hän ajoi kaikki ulos, otti mukaansa lapsen isän ja äidin, sekä ne, jotka olivat hänen kanssaan, ja meni huoneeseen, jossa lapsi oli. Hän tarttui lasta kädestä. Kohta palaa, jatketaan. Muistatte tämän, mitä Mooseksen laissa luki, että jos joku koskee kuolleeseen, hän on 7 päivää saastainen. Nyt on kuollut lapsi, ja Jeesus tarttuu lasta kädestä. Sitten tämä jatkuu. Ja sanoi, Talita kuumi, se on käännettynä, tyttö, minä sanon sinulle, nouse. Tyttö iältään 12-vuotias nousi heti kävelemään. He olivat kovin hämmästyksissään, mutta Jeesus kielsi heitä ankarasti kertomasta tästä kenellekään. Tytölle hän käski antaa syötävää. Ehkä nyt taas kävi sillä tavalla, että tämä Jeesuksen kosketus muuttikin sen lapsen pyhäksi. Eikä se mennytkään toisinpäin, että sitä lapsesta olisi tullut jotain, joka olisi muuttanut Jeesuksen epäpyhäksi. Oletteko perillä vielä mukana? Eli me ollaan käyttänyt eniten aikaa tähän, mitä Jumalan pyhyys tarkoittaa. Me ollaan saatu jonkinlainen käsitys, mitä Jumalan pyhyys tarkoittaa. Ehkä. Me ollaan saatu jonkinlainen käsitys, minkälaisen ratkaisun Jumala on järjestänyt tähän hänen pyhyytensä ongelmaan. Ja se ratkaisu on Jeesus. Ja ilman Jeesusta ei kukaan ihminen pysty lähestyä Jumalaa. Se on täysin mahdotonta. Ja sen takia tässä me ollaan laulettu Jeesuksesta niin paljon ja puhuttu Jeesuksesta ja siitä, hänestä on tärkeä puhua. Mutta sitten miten me sovellettaisiin tätä meidän omaan elämään, eli tärkein sovellus on se, että Jeesuksen kosketus ihmiseen tuo ihmiseen ikuisen elämän ja tekee ihmisen pyhäksi. Me ei voida itse tulla niin kuin sillä tavalla Jumalalle kelpaaviksi meidän omalla niin kuin systeemeillä, vaan Jeesuksen kosketus tekee sen. Ja sen takia tämä on niin valtavan
suuri asia. Eli mitä se käytännössä siis usko Jeesukseen, jolloin ihminen uudesti syntyy. Ja edelleen hebrealaiskirja opettaa, että Jeesuksen veren kautta meillä on niin kuin jatkuvasti pääsy kaikkein pyhimpään sinne, missä Jumala on. Ja tässä ajassa se tarkoittaa sitä, että me voidaan saada pyhän hengen lahja. Ja tulevassa ajassa se tarkoittaa sitä, että me lopulta päästään sinne Herran kirkkauteen ja me kestetään, me pystytään olemaan siellä Herran kirkkaudessa. Sinne, minne kukaan ihminen ei voi tulla. Se tuo muutoksen, on tässä ajassa se muutos meidän sisimmässä. Ja tulevassa ajassa me saadaan uusi kirkastettu ruumis. Mutta ilman Jeesusta tämä on täysin mahdottomuus. Mutta sitten toinen sovellus, niin Raamatussa lukee myös tällä tavalla, että isät kurittivat meitä vain muutamia päiviä varten, mutta Jumala kurittaa meitä tosi parhaaksemme, että pääsisimme osalliseksi hänen pyhyydestään. Eli taas Jumalan pyhyyden ymmärtäminen auttaa meitä ymmärtämään, että myös tämmöisillä niin kuin vaikeuksilla on merkitystä meidän elämän kannalta. Täällä on niin kuin iankaikkista merkitystä, että me käydään läpi, Jumala sallii meidän elämää vaikeuksia ja kärsimystäkin. Ja se jollain tavalla muuttaa meidän sitä sisintä, että me pystytään olemaan entistä lähempänä siellä Jumalaa. Että pääsisimme osalliseksi hänen pyhyydestään. Vaikeudet muuttaa meitä usein Jeesuksen kaltaisuuteen, kun me reagoidaan siihen niihin Raamatun tarkoittamalla tavalla. No sitten kolmas vielä. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen, sillä ilman sitä kukaan ei ole näkevä Jumalaa. Eikä tässä, kun on tämmöinen pyrkimys, asenne, niin sehän liittyy uskoon. Silloin me niin kuin uskotaan Jumalaan, kun me pyritään. Se ei tarkoita, että kuinka me aina onnistutaan. Me ei välttämättä aina onnistuta edes kaikki, kovin hyvin näissä asioissa, mutta kun me pyritään, niin se osoittaa sitä uskon asennetta. Ja kun ajatellaan tätä, että ilman sitä kukaan ei ole näkevä Jumalaa, niin nähdään, että tämä pyhitys ei ole mikään toissijainen asia, vaan se on välttämätöntä. Ja kun ajatellaan, mitä tämä pyhittyminen tuo mukanaan, niin se tuo hyvän yltäkylläisen elämän. Ja se tuo sellaisen elämän, mihin meidät on tarkoitettu. Jos muistatte, että se Jumalan pyhyys oli elämää luova voima, niin samoin tämä pyhittyminen tuo niin kuin uudenlaista elämää, parempaa elämää ympärilleen. Ja edelleen tämä valossa vaeltaminen, ymmärretään, että Jumala on valo, niin Johannes kirjoittaa tästä samasta asiasta ensimmäisessä Johanneksen kirjassa. Jos me vaellamme valossa niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen, hänen poikansa veri, puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Eli se on jatkuva prosessi, mitä meissä käy. Me voidaan koko ajan lähestyä Jumalaa ja olla Jumalan läsnäolossa Jeesuksen veren ansiosta. Mutta jos me vaellamme valossa. Se on se niin kuin toi lähtökohta sille kuitenkin. Ja edelleen hebrealaiskirjeessä, koska me saamme valtakunnan, joka ei järky, olkaamme kiitollisia ja palvelkaamme Jumalaa hänen mielensä mukaisesti kunnioittaen ja peläten, sillä meidän Jumalamme on kuluttava tuli. Eikä kuluttava tuli tarkoittaa justiin sitä niin kuin nimensä mukaisesti, semmoinen tuli, joka polttaa kaiken kuonan synnin pois. Ja sitten on joku verrannut sillä tavalla, että niin kuin hopea seppä takoo hopeasta. Sitä lähtee se kuona pois ja kuumentaa sitä ja takoo sitä. Ja sitä lähtee se kuona pois ja pikkuhiljaa se niin kauan takoo sitä, että hän näkee oman kuvansa siitä hopeasta, mitä hän takoo. Sitä on tullut puhua sitä hopeasta. Ja samalla tavalla niin kuin Jumalan pyhyys toimii meissä. Ja tässä puhutaan pelosta, niin tämä Jumalan pelkohan on siis hirveän positiivinen asia. Ja keskeinen osa on sitä, että ymmärtää Jumalan pyhyyden. Jumalan pelko saa aikaan meissä sen, että me halutaan olla lähellä Jumalaa. Me ei haluta eroon Jumalasta. Se on sitä niin kuin normaalia Jumalan pelkoa. Ja perustuu Jumalan pyhyyden ymmärtämiseen. Eli ihan lyhyt yhteenveto, ennen kuin ihan lopussa mä kerron lyhyen oman storin tästä asiasta. Jos me määriteltäisiin
Jumalan pyhyyttä näiden, mitä me ollaan käyty läpi, niin Jumalan pyhyys on täydellistä puhtautta, moraalista täydellisyyttä ja sitten elämää luova voima. Tämä on minusta tärkeä muistaa, että se on niin kuin vastakohta kuolemalle. Ja tosiaan sen ymmärtäminen, että pyhä Jumala ei voi olla missään tekemissä synnin kanssa, vaan se synti niin kuin tuhoutuu sinne Jumalan pyhyyden läsnäolossa. Ja Jumalan pyhyys tarkoittaa myös, että Jumala on tavattoman vaarallinen, mutta hän on hyvä Jumala. Ainoastaan pyhä olento voi kestää Jumalan pyhyyden läheisyydessä. Ja tämän ymmärtäminen niin musta on niin kuin itsestään selvää, että me pyrimme elämään puhdasta elämää erottautuen Jumalalle. Jumala antaa avokätisesti kirkkautensa ja voimansa, joiden avulla voimme tulla osalliseksi jumalallisesta luonnosta. Jos ajatellaan tätä ihmisen osuutta, niin sama Jumala, joka julistaa ihmisen vanhurskaaksi uskon kautta niin Kristukseen, niin käskee kuitenkin meitä edistymään pyhityksessä. Ja tämä pyhittyminen, siinä sen tavoite on täydellinen kuuliaisuus Kristukselle, joka tulee muuttuneesta sisäisestä olemuksesta. Ja tämä tuo siis tietyn tyyppistä elämää, mistä olikin, mainitsinkin jo aikaisemmin, joka on oikein, se on upeata elämää. Mä oon itse ajatellut, että mun elämäni suurin päämäärä on oppia tuntemaan Jumala syvemmin. Sen mä oon laittanut ihan ykköspäämääräksi. Ja toinen, mikä liittyy tähän, on oppia tekemään kaikki, mitä Jeesus on käskenyt meidän tehdä. Eli liittyy lähetyskäskyyn. Sitten ihan tuosta viimeinen henkilökohtainen kokemus. Mä luen tähän pohjalle tämän Jesaja 57 ja 15. Korkea ja ylhäinen, hän, joka pysyy ikuisesti, jonka nimi on pyhä, sanoo näin. Minä asun korkeudessa ja pyhyydessä, mutta asun myös murtuneiden ja nöyrien luona. Minä virvoitan murtuneiden hengen ja herätän eloon nöyrien sydämen. Muistatte se, kuinka se Jumalan pyhyys on elämää luova voima. Eli tässä puhuttiin murtuneista ja nöyristä. 2 vuotta sen jälkeen, kun Laura oli kuollut, niin mä olin matkalla pohjoiseen Lappiin metsästään. Mä olin yksin autossa ja rukoilin siinä kovasti siinä matkalla. Ja jotenkin Jumala tuli tosi lähelle siinä. Ja aika meni sillä tavalla, että ei tuntunut mitenkään pitkältä se ajomatka, kun Jumala oli niin lähellä siinä. Mutta sitten jotenkin yhdessä vaiheessa tuli semmoinen, että Jumalan pyhyys tuli hirmu voimakkaasti siihen autoon. Ja mulle tuli semmoinen, että kuinka kukaan ihminen voi pelastua, kun Jumala on niin pyhä. Musta tuntui, että mä oon saastainen, mä oon likainen. Ja mä mietin Lauraa, että onko Laura päässyt taivaaseen, koska Jumala, sä oot niin pyhä Jumala, kuinka kukaan voi ikinä pelastua. Ja mä sanoin Jumalalle, että isä, että sä oot puhunut tästä aikaisemminkin, mutta puhun nyt vielä yksi kerta, että mä pyydän, että onko Laura päässyt taivaaseen. Ja siinä repsikan paikalla oli sellaisia papereita siinä istuimella, niin mä heitin ne sinne jalkotilaan ja mä sanoin, että lähetä vaikka yksi enkeli tähän viereen, niin selittää tämä asia ne mulle. Mä ajattelin, että se paperit on siinä esteenä, että se enkeli ei pääse istuun. Ja sitten siihen ei ilmestynyt ketään. Mutta yhtäkkiä meni CD-soittimessa virta päälle itsestään. Ja sieltä alkoi kuulua Lasse Heikkilän laulu, jossa menee, että jokainen muisto kunniaton pois taivaahan kirjoista pyyhitty on, kun kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristin tähden. Mä jotenkin toivon, että tämä on antanut kuvan siitä Jeesuksen välttämättömyydestä täällä, että mitä me ollaan käyty Jumalan pyhyydestä läpi ja Jeesuksen suuresta rakkaudesta meitä kohdaan. Ja jotenkin, että mä toivon myös sitä, että tämä auttaa meitä niin kuin, paitsi rakastaa Jumalaa enemmän, myös oikealla tavalla pelkää Jumalaa. Että tulee se terve Jumalan pelko. Ja ymmärretään, että kenen kanssa me ollaan tekemisissä.